Rakennustuotteen CE-merkintäprojekti koostuu käytännössä kahdesta rinnakkaista tehtävästä. Tuotteen ominaisuuksien selvittämisestä niin sanotussa alkutestauksessa ja sen jälkeen laadunvalvontajärjestelmän rakentamisesta ja dokumentoinnista. Vaikka nämä tehtävät voi vaikuttaa hankalilta tai vierailta, niin niitä ei kannata missään tapauksessa pelätä. Kunhan vaan ymmärrät, että mitä nämä termit oikeasti tarkoittaa, niin CE-projektissa tulee huomattavasti yksinkertaisempi ja loogisempi. Edellisessä videossa jo kerroin, että CE-merkintä on lopulta yhdenmukainen tapa ilmoittaa tuotteen oleelliset ominaisuudet. Katsotaan nyt, että miten tämä näkyy käytännössä ja miten nämä liittyy CE-projektiin. CE-projektin ensimmäinen vaihe on se alkutestaus, jonka aikana tuotteen oleelliset ominaisuudet selvitetään. Nämä ominaisuudet on siis niitä, jotka me ilmoitetaan siinä CE-merkinnässä. Tuotteen testaus voi olla ihan oikea fyysinen testi, jonka aikana tuotetta pahoinpidellään niin kauan, että tarvittavat ominaisuudet saadaan selville. Hyvä esimerkki tällaisessa testissä on vaikka turvalasin hajoaminen. Testissä turvalasi lyödään rikki vasaralla ja sitten katsotaan, että miten ikkuna hajosi, ja hajonnut ikkuna luokitellaan standardissa olevan taulukon mukaisesti. Joskus me voidaan sitten hyödyntää yleisesti tiedossa olevia tuloksia. Hyvänä esimerkkinä tällaisesta on teräsrakenteiden palokäyttäytyminen. Me voidaan sanoa ilman testejä, että teräs ei osallistu paloon, jolloin sen palokäyttäytyminen on suoraan A1. Kolmas vaihtoehto on hyödyntää suoraan esimerkiksi tavarantoimittajan tekemiä testejä. Tällöin tavarantoimittaja on suorittanut standardin mukaiset testit ja antaa meille luvan tulosten käyttämisen meidän omassa CE-projektissa. Tällainen tapaus on esimerkiksi liikennemerkkien kohdalla, missä isot valmistajat on selvittänyt kalvojen heijastavuudet ja tulokset annetaan liikennemerkkivalmistajien käyttöön sellaisena. Suoritustavasta huolimatta niin alkutesta suoritetaan vain yhden kerran, eli ennen kuin tuote saatetaan markkinoille. Tästä seuraa kuitenkin yksi iso ongelma. Alkutestaus on voitu suorittaa vaikka 5 vuotta sitten, niin miten me voidaan olla edelleen varmoja, että tänään valmistettavat tuotteet on ominaisuuksiltaan vastaavia kuin se alkutestattu tuote? CE-merkintä on lopulta virallinen asiakirja, jossa valmistajan edustaja, yleensä toimitusjohtaja, vakuuttaa omalla allekirjoituksella, että tuote saavuttaa ilmoitetut ominaisuudet. Ratkaisuna tähän tulee dokumentoitu laadunvalvontajärjestelmä. Laadunvalvontajärjestelmän tarkoituksena on yhdenmukaistaa ja dokumentoida tuotanto riittävällä tarkkuudella, jotta me voidaan varmistua tuotteiden tasaisesta laadusta nyt ja tulevaisuudessa. Laadunvalvontajärjestelmä, jota CE-merkintöjen maailmassa kutsutaan FPC-järjestelmäksi, tavoitteena on siis varmistaa CE-merkinnän oikeellisuus. Vaikka me pyritään yleisesti välttämään ammattitermejä, niin me käytetään laatujärjestelmätermiä FPC-järjestelmällä tässä koulutuksessa. Käytännössä FPC-järjestelmä on niin yleisesti käytössä oleva termi, että se kannattaa opetella heti alusta alkaen. Tähän FPC-järjestelmän vaatimukset on annettu myös samassa tuotestandardissa kuin alkutestauksen vaatimukset. Ei kuitenkaan käydä tässä niitä vaatimuksia tarkemmin läpi, koska me uhrataan yli puolet tästä kurssista tähän FPC-järjestelmään ja tullaan paneutumaan näihin vaatimuksiin tarkemmin hieman myöhemmin. Nyt kuitenkin on tärkeää, että ymmärrät, mitä CE-merkitseminen vaatii ja miten nämä kaksi asiaa liittyy toisiinsa. Eli alkutestauksessa me selvitetään tuotteen oleelliset ominaisuudet ennen tuotteen CE-merkitsemistä. Ominaisuudet, jotka voidaan selvittää, on annettu tuotteen omassa standardissa ja siellä on myös annettu ohjeet testaukseen. Koska alkutestaus suoritetaan vain yhden kerran, me tarvitaan joku menetelmä, jolla varmistetaan, että tuote saavuttaa nämä samat ominaisuudet niin kauan kuin tuotetta valmistetaan. Käytännössä meidän pitää tehdä dokumentoitu laatujärjestelmä eli FPC-järjestelmä tähän. FPC-järjestelmän laajuus ja vaatimukset on myös annettu tässä tuotteen omassa standardissa.